Ääneen sanoa, kuten sanoin. Yes, ja sitten vielä ruudunjako päälle. Noin, näkyykö ruutu? Näkyy. Yes, hyvä. Ja tervetuloa itse asiassa meidän ensimmäisen WebWarden webinaariin, ja puhutaan siis tänään saavutettavuudesta, ja otsikkona siis saavutettavuus 2025 ja mitä uusi digipalvelulaki tarkoittaa. Ja ollaan koitettu tehdä tämmöinen niin kuin hyvin pähkinänkuoressa ja hyvin konkreettinen webinaari siitä, että mitä saavutettavuus ylipäänsä on ja mitä tämä itse digipalvelulaki sitten pitää sisällään ja miten se sitten velvoittaa yrityksiä ja ketä yrityksiä. Ollaan laitettu tämmöinen suhteellisen lyhyt agenda tähän, ja niin ennen kuin päästään agendaa eteenpäin, niin tämmöiset lyhyet esittäytymiset ovat ehkä paikallaan. Jos ei meitä tunne vielä, niin mä oon tosiaan Laura Hakanen, ja mä toimin täällä WebWardenilla ihan myyjänä ja semmoisena vähän joka paikan höylänä. Teen myös markkinointia ja järjestelen tällaisia webinaareja, mutta mun taustani on siis, mä oon aikoinani aloittanut testaajana, ja sitten testaajat hyvin nopeasti pääsee mukaan myös saavutettavuustestaukseen matkaan, jos vain toimii vähänkään esimerkiksi julkisissa projekteissa, niin saavutettavuustestausta tehnyt sitten tässä useamman vuoden aina sitten silloin tällöin, niin sehän taito ei ole sitten vielä poistunut itsestäni mihinkään. Ja sitten mulla on täällä mukana Sanna, niin Sanna, ole hyvä, saat esitellä myös itsesi. Jes, eli mä oon tosiaan Sanna Kramsi, työskentelen päätyökseni Exovella, tämmöinen suomalainen digitoimisto, ja tittelini on nykyään tämmöinen Senior Accessibility Engineer, eli jonkunasteinen saavutettavuusasiantuntija. Olen myös koodari, esihenkilö ja kaiken näköistä muuta, mitä keksin milloinkin ottaa. Ja sitten mulla on tämmöinen mun oma pieni saavutettavuusbrändini, joka kulkee nimellä Allying with Sanna. Ja siitä tänään vielä ehkä vähän lisääkin. Yes. Kiitos Sanna, kun tulit mukaan ja kertomaan meille tästä saavutettavuudesta, niin pidemmittä puheitta, niin lähdetään liikkeelle. Mä voin toimia täällä meidän kalvojen vaihtajana, niin huikkase sitten, kun haluat, että vaihdetaan kalvoa. Ole hyvä. Yes. Joo, eli aina on hyvä ehkä aloittaa se keskustelu, kun puhutaan saavutettavuudesta, niin siitä, että miksi se on tärkeää. Ja no, kalvojen ulkopuolelta se on tärkeää tietenkin sen takia, että se koskettaa ja niin käsittelee aitoja ihmisiä ja heidän tarpeita. Mutta lukuina niin joka 4. tai joka 5. käyttäjä suurin piirtein tarvitsee saavutettavuutta. Tämä luku vähän vaihtelee sen mukaan, että kuka sitä saavutettavuutta mittaa, missä ja millä tavalla. Mutta toi on tuommoinen aika yleinen. Ja tässä on ehkä hyvä huomioida myös se, mikä tosi monelta unohtuu, että kun puhutaan saavutettavuudesta ja sen tarvimisesta, niin näiden henkilöidenkään tarpeet ei ole samanlaiset. Eli jokainen näistä ei tarvitse samoja asioita. Eli saavutettavuus on tämmöinen aika iso kattotermi sinällään. Sen lisäksi, että jotkut tarvitsee sitä ihan pysyvästi se saavutettavuutta, niin lähes jokainen meistä kaipaa sitä kyllä ainakin joissain tilanteissa. Esimerkiksi itselläni on tässä ollut pienenä vaivana golfkyynärpää, joka yllättävästi on vaikuttanut siihen hiiren käyttämiseen, niin sen huomasin itse aika nopeasti, että onpa kiva, kun ei tarvitse käyttää sitä hiirtä välttämättä koko aikaa. Sittenhän meille tulee ikänäköä yleisesti ottaen ja kaikkea muuta tämmöistä mukavaa, kun väestö ikääntyy. Mutta vaikka nyt sitten olisitkin siinä mielessä onnekas ihminen, että ei tulisi mitään kropan haasteita missään vaiheessa, niin sitä saavutettavuudesta on silti hyötyä meille jokaiselle, koska se tarkoittaa selkeämpää sisältöä, logisia rakenteita ja semmoista niin kuin helppokäyttöisyyttä. Ja kun me tarjotaan ne verkkopalvelut ja sovellukset saavutettavina, niin me silloin oikeasti tarjotaan ne palvelut tasa-arvoisesti ihan jokaiselle, riippumatta siitä, että onko henkilöllä jotkut tietynlaiset taidot tai ominaisuudet, minkä mukaan hänen pitää netissä toimia. Ja
me ollaan vahvasti sitä mieltä Lauran kanssa, että saavutettavuus ei todellakaan ole pelkästään mitään sääntöjen noudattamista, vaan se on ihan oikeasti myös sitä palvelun laatua ja aitoa yhdenvertaisuutta. Ja sitten se on totta kai osa sitä sosiaalista kestävyyttä. Jep, ja tähän voi oikeastaan itse laittaa sellaisen vielä yhteenvedon, että jos miettii vaikka verkkokauppaa, niin onhan se, jos se verkkokauppa on saavutettava, niin silloin kuka tahansa pystyy sieltä ostamaan sen tuotteen tai palvelun. Ja sitten se, että jos sieltä on estetty vaikka joku tietty ominaisuus, niin kyllähän se estää myös niitä omia joitain asiakkaita sieltä omasta verkkokaupasta ostamista. Kyllä. Ja kyllä, erittäin hyvä osa-alue tuohon sosiaaliseen kestävyyteen. Yes. No, tänään meillä otsikossakin mainittiin sana digipalvelulaki, niin ajattelin, että otetaan sitä nyt ihan pieni tämmöinen hyvin simppeli johdanto, ei sukelleta todellakaan mitenkään sinne sen syvyyksiin, koska itsekään nyt en ole mikään laki-ihminen, niin en ole sen suurin asiantuntija. Mutta eli digipalvelulaki on viralliselta nimeltään laki digitaalisten palveluiden tarjoamisesta, ja se on ihan alun perin astunut voimaan vuonna 2019. Ja silloin se laki toimeenpani Euroopan unionin saavutettavuusdirektiivin, ja se direktiivi koskee julkisten elinten verkkosivustojen ja mobiilisovellusten saavutettavuutta. Ja nyt sitten vähän tässä vuonna 2023, niin Suomessa tämä EUn esteettömyysdirektiivi yhdistettiin sitten taas niin kuin osaksi tätä meidän digipalvelulakia. Eli meillä on vain yksi laki Suomessa, mikä ottaa nämä molemmat direktiivit huomioon. Eli joissain maissa saattaa olla 2 tai varmaan ehkä voi olla useampikin laki. Mutta meillä digipalvelulaista löytyy nyt nämä molemmat direktiivit. Ja tämän esteettömyysdirektiivin osalta tosiaan aloitettiin vuonna 2023 ja siinä oli nyt siirtymäaika tähän 28.6.2025 asti. Eli siitä nyt johtuu tämä maaginen päivämäärä, jota todennäköisesti olette nähneet ympäri internettiä. Eli tuona päivänä se laki astui virallisesti voimaan. Yes. Jos hyppäät seuraavalle kalvolle, niin siellä avataan vähän vielä sitä, että mitä kaikkea tämä nyt sitten toi mukanaan. Niin tosiaan lain piiriin tuli nyt sitten uusia palveluita hyvin paljon. Ja nimenomaan ehkä enemmän sieltä yksityiseltä sektorilta, kun nimenomaan se aikaisemmin oli lähinnä julkisia. Eli just verkkokaupat, e-kirjat, pankkipalvelut, maksualustat ja paljon kaikkea muuta. Niin nyt näitä velvoittaa ihan samalla lailla. Osalla näistä on vielä vähän omia lisävaatimuksia. Jos teet näiden asioiden parissa töitä, niin kannattaa ehdottomasti sinne Traficomin sivustolle mennä lukemaan vielä tarkemmin sitten niistä vaatimuksista. Mutta tavoitteena tässä on se, että kaikkien uusien ja uudistettujen digitaalisten palveluiden olisi oltava saavutettavia. Eli just se, että kaikki pystyisi niitä käyttämään ja mieluusti myös ihan itsenäisesti, ettei tarvitse sitten kaveria pyytää avuksi. Ja keskeisinä vaatimuksina on se, että pitää täyttää nämä niin sanotut VCAG-kriteerit. Laissa vaaditaan versiosta 2.1 tasoa AA. Sen lisäksi saavutettavuusseloste tulisi olla olemassa ja julkisesti saatavilla. Ja sitten kaikki tämmöiset saavutettavuuteen liittyvät korjaukset pitäisi tehdä myös kohtuullisessa ajassa. Eli se seloste ei myöskään ole sitten mikään semmoinen, millä sitten pääsee niistä korjauksista eroon. Mutta puhutaan tuosta VCAGsta vielä vähän lisää, koska se ei välttämättä ole kaikille tuttu. Eli se tosiaan tulee sanoista Web Content Accessibility Guidelines. Se on V3C:n ylläpitämä, kehittämä tämmöinen ohjeisto, mikä pyrkii sitten taas niin kuin varmistamaan sitä saavutettavuutta. Se ei ole mikään maaginen, että nyt kun täytän VCAG-kriteerin, niin olen täysin saavutettava, vaan se on semmoinen hyvä minimivaatimus sille. Ja tosiaan laissa tällä hetkellä vaaditaan vielä versio 2.1, mutta uusin versio siitä on 2.2 ja se on kovaa vauhtia tulossa sinne lain vaatimukseksi ja tuo sieltä tullessaan sitten 6 uutta tämmöistä kriteeriä, mitä pitää täyttää. Mutta VCAG perustuu 4 periaatteeseen ja ne on havaittava, hallittava, ymmärrettävä ja toimintavarma. Eli havaittava käytännössä katsoen tarkoittaa sitä, että sen sisällön voi nähdä, kuulla tai tuntea, eli että se ei vaadi mitään tiettyä aistia, jotta sä saat sen sisällön sieltä itsellesi. Hallittavuus käytännössä tarkoittaa sitä, että palvelu on käytettävissä muullakin kuin pelkällä hiirellä, eli että se toimii just näppäimistöllä, se toimii ruudunlukijalla ja sitten taas, että se käyttäjä voi nimenomaan hallita sitä palvelua vaikkapa niin, että jos siellä on jotain automaattisesti pyörivää sisältöä, mitä aina halutaan, että vältetään, niin sitten, että sen ainakin pystyisi sitä pysäyttämään. Ja ymmärrettävyys näistä ehkä on se
ymmärrettävin suoraan. Eli se on käytännössä sitä, että se palvelu toimii loogisesti ja se sisältö on selkeää, jotta sä pystyt käyttämään sitä palvelua ilman, että sun aika ja energia menee siihen, että sä pohdit sitä, että mitä ihmettä en mä osaa käyttää tätä palvelua. Ja toimintavarmuus sitten sitä, että se sisältö ja rakenne on merkitty oikein, jotta sitten se palvelu myös toimii kattavalla katlauksella erilaisia laitteita, muun muassa just avustavat teknologiat, eri käyttöjärjestelmät, ihan kaikki. Ja sitten myös, että se pysyisi sellaisena myös tulevaisuudessa. Eli vähän semmoinen tietynlainen tulevaisuusvarmuus on siinä mukana. Mutta tämmöinen niin kuin kiva peruspaketti, hyviä periaatteita. Hypätään siihen saavutettavuusselosteeseen sitten. Eli kun se pitää siellä palvelussa olla, niin se pitää olla siellä myöskin helposti saatavilla. Eli se kannattaa laittaa ihan ensimmäisenä vaikkapa niin kuin sivuston footeriin, eli alatunnisteeseen näin suomen kielellä. Sillä että se on sieltä joka sivulta helposti löydettävissä. Siinä selosteessa on muutamia vaatimuksia, mitä siinä pitää olla, ja sitten totta kai sen lisäksi sinne saa laittaa just niin paljon sisältöä kuin haluaa. Mutta mitä siellä pitää olla, niin on sen saavutettavuuden tila, ja sitten kuvaus siitä, että täyttääkö se palvelu nämä WCAG-vaatimukset, ja jos ei täytä, niin millä tavalla se ei täytä. Sitten siellä olisi hyvä kertoa se, että kuka sen saavutettavuuden on arvioinut, eli onko se oma tiimi, niin sanottu itsearviointi, vai onko sitten ihan ulkopuolinen asiantuntija tarkastanut sen tilanteen. Ja koska käyttäjällä on oikeus antaa saavutettavuuspalautetta, niin siitä käyttäjän mahdollista yhteydenottoa varten pitäisi sitten olla siellä ohjeet. Eli se voi olla yleisesti ottaen lomake tai sähköposti, vaikka molemmatkin totta kai. Sitten siellä olisi äärimmäisen hyvä olla semmoinen lista niistä tulevista korjauksista tai suunnitelmasta siitä. Eli että se käyttäjä vähän tietäisi, että okei, näitä puutteita täällä on, mutta miten täällä ollaan nyt vaikka parin kuukauden sisään korjaamassa. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, siellä pitää olla noin valvovan viranomaisen yhteystiedot. Ja tosiaan ensimmäistä tätä vuotta lähtien se valvova viranomainen on ollut Traficom, eli aikaisemmin se oli avi. Eli jos tunnet semmoisen pienen piston nyt sydämessä, että onkohan siellä saavutettavuusselostella vielä vanhat yhteystiedot, niin kannattaa käydä ne nyt viimeistään päivittämässä. Ja tosiaan se selostetta pitää myös ylläpitää. Eli se ei ole semmoinen kertaluontoinen asia ja sitten se unohdetaan, vaan sitä pitäisi päivittää aina, kun sen palvelun rakenne tai sisältö tai tekninen toteutus, mikä tahansa niin kuin muuttuu siellä, varsinkin jos se muuttuu merkittävästi. Ja sitä pitäisi päivittää vähintään kerran vuodessa. Oikeasti, vaikka niitä muutoksia ei edes olisi. Silloin se periaatteessa voi sitten olla vaan se, että päivittää sen päivityspäivämäärän sieltä. Koska tosiaan se päivityspäivämäärä pitäisi siellä sitten olla myöskään näkyvissä, jotta sitten kun menet käyttäjänä katsomassa selostetta, niin sä tiedät, että koska sitä on päivitetty. Koska tosi paljon edelleen valitettavasti on selosteita, jotka on viimeksi luotu ja päivitetty vuonna 2020, eli ne on käyttäjälle aika arvottomia tässä vaiheessa. Eli nämä on tämmöiset niin kuin hyvät, tärkeät perusasiat, mitä siinä selosteella kannattaa olla. Yes. Ja tosiaan vielä haluan koittaa varmistaa, että vähennetään sitä pientä väärinymmärrystä sitä saavutettavuusselosteen kohderyhmästä. Eli se on sen sivuston käyttäjän työkalu. Eli sen selosteen sisällön tulisi olla ymmärrettävä sille loppukäyttäjälle. Eli älä kirjoita sitä tekstiä sille valvovalle viranomaiselle, koska he eivät sitä selostetta lue, elleivät tule tarkastamaan sitä. Ja älä myöskään kirjoita sitä saavutettavuusasiantuntijalle. Eli siinä sisällössä kannattaa huomioida just se, että se loppukäyttäjä ei nyt välttämättä ole saavutettavuusasiantuntija. Totta kai saattaa olla, mutta normaali loppukäyttäjä ei välttämättä sitten tunne sitä aiheen tämmöistä ammattisanastoa. WCAG-kriteerit saattaa olla ihan tuntematon käsite heille ja niin edelleen. Eli mitä ymmärrettävämmässä muodossa niin sen saa kirjoitettua, niin sen parempi. Eli kerro, että mikä siellä oikeasti ei konkreettisesti toimi ja miten se ilmenee sille käyttäjälle. Että esimerkiksi jos vaikka verkkokaupan ostoskoritoiminnallisuudessa on jokin osio, mikä ei toimi ruudunlukijalle, että ruudunlukijalla ei vaikka pääse johonkin valitsemaan maksutapoja, niin kerro sille siellä, että hei, maksutapojen valinta ei toimi ruudunlukijalla. Niin silloin se käyttäjä tietää, että okei, mun ei kannata mennä sinne, että se ei toimi mulla ollenkaan. Ja sitten miettiä, että mitä, tarviiko hänen keksiä sitten joku muu ratkaisu vai miten se tilanne sitä menee. Mutta ei tarvitse laittaa niitä WCAG-kriteerinumeroita sinne sen enempää. Totta kai silloin, kun tehdään automaattisesti näitä
niin silloin ne kriteerit on siellä mukavasti mukana ja saattaa toimia jollakin käyttäjälle hyödyllisenä tietona, mutta se ei ainakaan kannata pohjautua pelkästään niihin numeroihin, vaan siihen ymmärrettävään tekstiin. Mutta se siitä selosteen sisällöstä. Sitten tämmöinen kiva pieni uusi vaatimus, eli ilmoitusvelvollisuus. Eli kuluttajille suunnatuilla palveluilla on ilmoitusvelvollisuus Traficomille silloin, jos se palvelu ei täytä sillä asetettuja esteettömyys- ja saavutettavuusvaatimuksia. Tai sitten, jos se toimija haluaa, tai ei nyt ehkä halua vedota, mutta joutuu vetoamaan poikkeamisperusteisiin esimerkiksi, että se palvelun laatu muuttuisi liian merkittävästi, jos sitä lähdettäisiin tekemään saavutettavana, niin näistä kaikista pitää ilmoittaa Traficomille. Eli ei riitä, että se seloste on siellä olemassa pelkällään, vaan sitten niistä puusteita pitää myös ilmoittaa. Ja näiden digitaalisten palvelujen osalta nämä velvoitteet nyt sitten koskee seuraavia kuluttajille suunnattuja palveluita, pois lukien mikroyritykset, mitkä ei ylipäätään kuulu tähän vaatimusten piiriin. Eli sitten just verkkokaupat, e-kirjat ja niiden palvelut, henkilöliikenteen ja pankkien palveluita, audiovisuaaliseen sisältöön pääsyyn tarjoavat palvelut ja sitten viestintäpalvelut. Eli nimenomaan näitä, mitkä nyt tuli uusina tulokkaina tänne vaatimusten piiriin, eli julkisia toimijoita tämä esimerkiksi ei koske. Ei sitä haittaa ole, jos sinne ilmoittaa. Ja Traficomin sivustolta löytyy tähän linkityksiä ja sitten on semmoinen ihan lomake, millä sitten se ilmoitus voidaan tehdä. Yes. No, kun puhutaan saavutettavuudesta, niin puhutaan myös saavutettavuusauditoinnista vähän. Eli lähdetään nyt liikkeelle, että mikä se ylipäätään on. Niin se on asiantuntija-arviointi sen palvelun saavutettavuuden tilasta. Joskus siellä saattaa olla tekijöinä lainausmerkissä pelkästään saavutettavuusasiantuntijoita, mutta välillä siellä on sitten ihan kokemusasiantuntijoita, vaikkapa just sokeita käyttäjiä tai muuta. Että riippuu ihan siitä, että kuka sitä tekee ja millaisia erilaisia henkilöitä heillä on töissä. Ja yleensä siinä auditoinnissa tarkastetaan sen sisällön lisäksi myös tekninen ja visuaalinen toteutus. Eli katsotaan se ihan kokonaisuudessaan läpi, että onko siellä visuaalisella puolella jotakin värikontrasteja tai muuta ja sitten taas tekninen toteutus, että onko se koodi tehty oikein ja sitten se sisältö on totta kai myös yksi tärkeä osio tässä. Ja se arviointi nyt pohjautuu yleensä sitten tähän VCAG-kriteeristöön, no vähimmillään siihen 2.1 Suomessa tai sitten yleensä ainakin mitä itse olen huomannut, niin ollaan aika lailla kaikki tekijät ruvettu tekemään 2.2-tasoa nyt jo. Mutta sitten on hyvä muistaa, että myös muita saavutettavuuden sääntöjä tai määräyksiä voidaan totta kai käyttää. Esimerkiksi jos vaikka toimitaan jossain Euroopan maassa, missä on jotain lisävaatimuksia, tai jos toimitaan tuolla valtameren toisella puolella, tuolla Amerikkojen puolella, niin siellähän on sitten myös kaiken näköisiä lisävaatimuksia, mitkä on omanlaisiansa. Saavutettavuusauditointi toimenpiteenä on kertaluontoinen, eli se ei ole mikään tämmöinen niin kuin jatkuva. Ja yleisesti suositellaan auditointia tehtäväksi noin kerran vuodessa. Se vähän riippuu sen sisällön ja sivuston elämästä, niin kuin, että kuinka usein se päivittyy, tuleeko siinä uusia ominaisuuksia. Mutta niin kuin suurin piirtein kerran vuodessa sitä olisi hyvä tarkastella. Ja sen auditoinnin tulokset toimii sitä taas just tosi hyvänä pohjana siihen saavutettavuusselosteen päivittämiselle. Totta kai se selostetta olisi hyvä päivittää koko ajan, mutta vähintään sitten kun siinä tehdään auditointi, niin sitten sieltä saa sitä nykytilaa hyvin kirjattua. Ja no mitä siinä auditoinnissa sitten tapahtuu? No kaiken näköistä, riippuu totta kai tekijästä tai tekijöistä ja siitä, että mitkä ne tarpeet on. Eli yleensä lähdetään liikkeelle asiakkaan kanssa tapaamisella tai keskustelulla ja vähän yhteisesti katsotaan sitä, että mikä se tila on, mitkä ne tarpeet on ja onko jotain niin kuin erityistä asiakkaalla jo valmiiksi mielen päällä. Ja sitten yhdessä sovitaan ne auditoitavat näkymät, kaikennäköiset kiinteät elementit, kuten just headerit, footerit, valikot, haut, ostoskorit. Yleensä valitaan semmoisia sivupohjia, missä kävijöitä on paljon. Ainakin just uutiset ja tuotesivu. Yleensä itse suosittelen sitä, että kaikki erilaiset sivupohjat testataan vähintään niin kuin yhdellä esimerkkisivulla. Ja sitten voidaan totta kai niin kuin valita myös tämmöinen käyttäjäpolkupohjainen auditointi enemmänkin. Ja sitten ottaa vaikka just ostostapahtumaa ja kaiken näköisiä muita, vaikka jos jotain lomaketyönkulkuja ja muita, niin niitä voidaan katsoa sillä erillisenä. Ja auditoinnissa käytetään manuaalista ja automaattista testausta. Eli automaattinen testaus sitten säästää sen saavutettavuusasiantuntijan aikaa siihen, että he pystyvät enemmän keskittymään siihen asiantuntija- ja manuaalista testausta vaativan osuuteen. Ja sitten lopuksi havainnossa tuotetaan raportti. Ne käydään yhdessä asiakkaan kanssa läpi
Ja sitten sovitaan, että tehdäänkö selostetta, tekeekö asiakas sen itse ja niin poispäin. Joillain tämä kuuluu mukaan, joillain tämä on lisäpalvelu. Se vähän vaihtelee taas, että kuka tekee ja millaiset ne tarpeet on. Niin nämä on hyvä käydä läpi sitten aina yhdessä sen auditointikumppanin kanssa. No, mutta jos jollakin WebWarden on jo tuttu, niin saattaa nähdä tässä tämmöisen pienen aasinsillan rakentuvan, mutta tosiaan monitorointi kannattaa ottaa sen auditoinnin pariksi. Eli vaikka niitä säännöllisiä auditointeja tekisi, sanotaan, että vaikka tekisit kerran 2 vuoteen tai kerran vuoteenkin, niin kannattaa ottaa se jatkuva saavutettavuusmonitorointi sinne. Eli se monitorointi ei korvaa sitä saavutettavuusauditointia, eikä se myöskään poista sen tarvetta. Ja tämä johtuu siitä, että automaattiset työkalut ei vaan yksinkertaisesti pysty ainakaan toistaiseksi löytämään kaikkia saavutettavuushaasteita, vaan niitä ihmisten tekemiä analyysejä siellä vielä tarvitaan. Mutta se monitorointi tehostaa sitä saavutettavuuden seurantaa. Ja sitten kun sitä käytetään oikein, eli sillä tavalla, että sit kun sieltä löytyy niitä puutteita, niin ne myös korjataan, niin tämä mahdollistaa niissä auditoinneissa keskittymisen entistä enemmän vielä siihen asiantuntijan testausta vaativiin ominaisuuksiin. Koska silloin, kun ne on jo korjattu, niin sitten ei mene sen asiantuntijan aikaa siihen, että hän kirjaa ne automaattityökalun löydökset ylös, vaan ne on sitten jo näyttää aika hyvältä siinä vaiheessa, jos tätä jatkuvaa monitorointia ja korjausta tehdään siinä auditointien välissä. Ja tosiaan monitoroinnin ideana on varmistaa se, että auditointien välillä ne ongelmat ei pääse kertymään. Että jos on esimerkiksi vaikka tosi aktiivisesti päivittyvä sivusto, niin vuoden aikana ehtii tapahtua ihan hirvittävän määrä asioita. Ja sitten jos sinne nyt sattuu eksymään semmoisia vaikkapa niin kuin toistuvia saavutettavuushaasteita, niin se on sitten jo, sen näkee siellä auditoijan pöydällä myös työmäärässä, että siellä on aika paljon sitten läpikäytävää. Mutta tästä tosiaan voitaisiin mennä aasinsiltana ja päästään Laura vauhtiin. Kyllä. Ja nyt sitten, kuten alussa sanoinkin, niin tämmöinen lyhkäinen demo-aiheesta. Ja tuohon vielä automaattiseen monitorointiin, niin siitä vielä ehkä semmoinen, että se on tosi hyvä siinä mielessä, että kun me saadaan kiinni sellaisia asioita, joita sitten myös sisällön tuottajat ja sisällön syöttäjät siellä verkkosivuilla pystyy itsekin sitten korjaamaan, niin ne ei tosiaan jää sitten kaikki sinne auditoinnille, että sitten pystyy pitkin niitä auditointien välissä sitten myös sillä automaattihavainnoilla niitä pystyy sitten itsekin niille tekemään. Mutta tosiaan oli tarkoitus piettää pieni demo tästä aiheesta. Meiltä löytyy siis nettisivut suomeksi ja englanniksi, ja voi käydä tutkimassa niitä, että sieltä löytyy paljon kattavasti tietoa siis koko tuotteesta, ja että miten WebWarden toimii. Meiltä löytyy sieltä kaikkia usein kysyttyjä kysymyksiäkin, jos tulee mieleen. Mutta meillä on myös tämmöinen demosivusto, eli nyt jos haluaa itsekin mennä kokeilemaan, niin demo.webwarden.com, ja mä laitan sinne täältä näkyviin, eli se näyttää siis tältä näyttää ihan oikeastikin sitten WebWarden, mutta omilla tietenkin sivuilla sitten, että jos tämän ottaa itselleen käyttöön, niin sitten se skannaa niitä omia sivuja. Mutta mennään tähän demoon itse aiheeseen, ja meillä on tämmöinen, ensin on tämmöinen aloitusnäkymä, kutsutaan tämän dashboardiksi, ja tässä vaiheessa on siis tosiaan hyvä sanoa, että vaikka nyt puhutaan siis saavutettavuudesta ja saavutettavuuden automaattisesta monitoroinnista, niin meillä katsotaan toki paljon muutakin, että tämä ei ole niin kuin pelkästään saavutettavuustyökalu, ja siinä moni ehkä on saattanutkin silleen ajatella, että jos on tätä jollekin joskus myynyt, jos joku tätä katsoo jälkikäteen tätä webinaaria ja ajatellaan, että tätä on myyty saavutettavuustyökaluna ja sitä ajatellaan, että no ei meillä ole tarvetta tai meillä on jo, niin tässä ajatuksena on, että tosiaan löytyy muutakin ja käydään nuo kategoriat sitten läpi sillä tavalla kevyesti, niin saa vähän käsityksen, että mitä kaikkea tämä sitten oikeasti siis skannaa. Ja täältä löytyy meidän tämmöiset kategoriat, tämmöiset pääkategoriat, eli laatu ja sisältö, sitten on hakukoneet, suorituskyky, tietoturva, tietosuoja ja sitten lopuksi päästään tuohon saavutettavuuteen. Niin mennään tästä nyt ihan tälle järjestyksessä näitä läpi. Laatu on enemmänkin näille meidän teknisille henkilöille, toki jos tietää koodista tai ylipäänsä siis miten
verkkosivut tai internet toimii, niin tämä on varmasti todella mielenkiintoinen, mutta täällä on HTML-virheitä ja JavaScript-virheitä, ja sitten jos löytyy vaikka jotain latausvirheitä, että löydetään joku kuva, joka ei lataudu, tai joku vaikka fontti, joka ei lataudu, niin sitten se löytyy tuolta latausvirheistä. Ja sitten katsotaan myös noita DNS-tietoja, eli nyt tässä esimerkiksi, kun meillä tämä meidän demosivusto on skannattu, niin täällä on siis jätetty tämmöinen DMARC-tieto pois, joka näyttää tällä WebWardissa, että tätä tietoa ei löydy, joka sitten on todella joko DMARC tai DKIM-tietoja on sellaisia, että jos ne puuttuu sieltä omasta domain-asetuksista, niin yleensä kaikki sähköpostit menee roskapostiin. Tai no ei nyt ehkä kaikki, mutta tosi paljon saattaa olla sitä, että jos meillä on asiakkaat vaikka sanonut, että hei, meidän sähköpostit menee roskapostiin, niin sitten kun ollaan skannattu WebWardenilla, niin jompikumpi näistä tietoista on todennäköisesti on puuttunut. Ja sitten tietää sanoa sille omalle joko verkkosivun toimittajalle tai omalle IT-palvelulle, että hei, meiltä puuttuu tuommoinen tieto. Ja sitten tosiaan katsoo sen niin kuin aina, että löytyykö sitä vai ei, niin osaa sitten sille tehdä jotain. No laatuasiasta päästään sitten semmoiseen, joka on ollut meillä niin kuin kaikista tämmöinen eniten kiitosta saanut, varsinkin kaikilta meidän viestintäihmisiltä, niin meillä katsotaan kirjoitusvirheet, sitten katsotaan virheelliset linkit ja virheelliset videot. Ja mennään tähän virheellisiin videoihin ensiksi, ja tähän mä ihan lyhyesti kerron siis WebWardin tarinan, eli tämä niin kuin koko työkalu lähti siis tästä. Idea tähän tuli siinä, että WebWardin perustaja oli Partioaitan verkkosivuilla ja oli ostamassa itselleen siis vaelluskenkiä, koska edelliset oli rikki. Ja löysi vaelluskengät, joiden hinta oli yli 300 euroa ja siellä oli ollut niille kengille 1 kuva ja 1 video. Ja oli klikannut sitä videoa sitten ja se videohan ei toiminut sinne, vaan tuli siis teksti näkyviin, että video ei ole saatavilla, tämmöinen YouTubeen perusteksti, että se on poistettu sieltä YouTubesta. No sitten tämä WebWardin perustaja klikkasi koko selaimen kiinni, koneen kiinni, semmoinen hyvin primitiivinen reaktio, että no sitten jäi kengät ostamatta. Ja myöhemmin jäi pohtimaan, että menettikö Partioaitta yli 300 euroa kauppaa sen takia, että 1 video ei toiminut. Että oliko oikeasti tavallaan niin kuin yhdestä toimimattomasta videosta kiinni, ja olihan se. No, tästä päästiin siihen tilanteeseen, että tämä WebWardin perustaja jäi pohtimaan, että hän tietää ainakin 100 tapaa, millä nettisivut voi olla rikki. Siellä voi olla tosiaan kaiken näköistä hakukoneista tai videoista tai rikkinäisiä linkkejä tai just niitä saavutettavuusasioita. Ja jokaiseen löytyi ehkä 1 oma työkalu, mutta sitten alkoi pohtimaan, että ei löydy sellaista työkalua, joka skannaisi niin kutsutusti kaiken. Ja siitä syntyi WebWarden, ja sitten sitä koodattiin semmoinen 1,5 vuotta, ja sitten tämä perustaja lampsi Partioaitalle esittelemään tuotetta ja kertoi tarinan, että tällainen kävi. Tässä me tehtiin tämmöinen tuote, että ehkä otti semmoista palautetta, että onko hyvä, tai onko jotain niin kuin korjattavaa tai muuta, ja sitten Partioaitta osti tuotteen ja on nyt 2 vuotta käyttänyt tätä, ja on erittäin tyytyväinen asiakas sitten, että siitä lähti koko idea sitten tälle tuotteelle. Eli etsitään niitä rikkinäisiä videoita, eli jos ne ei toimi siellä, niin sitten täältä meillä nähdään, että okei, täällä meidän demosivustolla on 3 virheellistä videoa. Sitten katsotaan virheellisiä linkkejä, eli oletteko te koskaan törmänneet, että te klikkaatte tätä linkkiä ja sitten tulee vaan 404, että sivua ei löydy, ja sitten ollaan sitten okei, no se ei löydy. Ja tämä etsii siis niitä sisäisiä rikkinäisiä linkkejä, plus sitten ulkoisia rikkinäisiä linkkejä, että jos on linkattu vaikka jonnekin toiselle sivustolle ja se toisen sivuston linkki sitten poistuu, niin sitten meillä kerrotaan sekin, että hei, tätä ei enää löydy. Mutta sitten on myös ne kirjoitusvirheet. Tähän käytetään tekoälyä, joka on mun mielestä yksi parhaimpia kielellisiä asioita havaitsemaan, niin tämä sitten näyttää, että täällä on tällaisia kirjoitusvirheitä ja ehkä ehdotettukin, että olisiko tässä nyt pitänyt ehkä lukea niin kuin 1 väliviivalla eikä 2. Ja nämä on ollut tosi kiitettävästi tai saanut hyvää palautetta siitä, että tämmöistä hyvää kirjoitusvirhetyökalua, joka automaattisesti etsii, niin ei oikeastaan ole vielä löytynyt, varsinkaan siihen nähen, että
jos aletaan puhumaan nettisivuista, jossa alkaa olla tuhansia sivuja, niin niiden kirjoitusvirheiden etsiminen manuaalisesti jälkikäteen on lähestulkoon mahdotonta. No sitten mennään tänne hakukoneasiaan. Hakukonetyökalujahan löytyy siis ihan uskomattoman paljon, siis semmoisia, jotka on keskittynyt vain hakukoneisiin, mutta tänne on nyt sitten WebWardeniin laitettu, että jos haluaa tämmöiset perusasiat katsoa hakukoneoptimoinnista, tämähän on myös tämmöistä vähän, että nämä asiat muuttuu paljon, että miten tavallaan Google toimii, niin se on varmaan semmoinen, mitä kukaan ei oikeasti tiedä niin kuin kunnolla, mutta täältä löytyy kaikki perusasiat alt-teksteistä suojaamattomiin yhteyksiin tai sitten ihan näihin tekstien pituuksiin tai toistuviin teksteihin. Tämmöiset kaikki perushakukoneoptimoinnin asiat löytyy täältä meidän työkalusta. Suorituskyvyssä tällä hetkellä katsotaan puuttuvaa välimuistia, eli tuleeko se välimuistista vai ei, joka sitten tarkoittaa ihan selkeästi sitä, että kuinka nopeasti sivut ladataan. Ja sitten kun päästään tänne tietoturvaan, niin me katsotaan haavoittuvuuksia. Täältä voi löytyä siis tosiaan esimerkiksi, löytyykö tämmöisiä julkisia palvelimia tai julkista WordPress-käyttäjää tai palvelinversioita, jotka on tosi kriittisiä. Näitä ei tarvitse näyttää käyttäjille missään tapauksessa. Tässäkin voi olla, että täällä on julkinen palvelinversio, tämmöinen CADI, Nginx ja versionumerokin vielä, niin nytkö se kaikille käyttäjille näytetään, niin nyt sille ehkä mahdollisille hakkerille riittää vaan niin kuin selvittää, että mitkä on kaikki tämän julkisen palvelinversio ja tämän version haavoittuvuudet ja koittaa päästä sinne nettisivulle sisällä. No sitten, ennen kuin mennään tuonne tietomurtoihin, niin mä näytän tietosuojasta yhden asian, eli täällä on puhelinnumerot ja sähköpostiosoitteet, ja näin tietenkään ole siis huomioita, vaan ne on ihan löydöksiä, mitä sen omilta nettisivuilta on sitten löytynyt. Ja meillä nyt on tosin täällä tämän demosivustolla vain 2 puhelinnumeroa ja 1 sähköpostiosoite, mutta esimerkiksi jos on vaikka tämmöinen vaikka kaupungin nettisivu tai joku iso organisaatio, niin niitä sähköpostiosoitteita saattaa olla satoja. Ja nyt sitten kun meillä on täällä sähköpostiosoitteita, niin me voidaan kurkata, että nyt jos vaikka siellä on vaikka Matti Meikäläinen, niin jos vaikka Matin sukunimi vaihtuisi, niin me nähdään, että missä kaikkialla se Matti Meikäläisen sähköposti on ja käydä sitten tarkastamassa, että onko siellä virheitä. Ja tästä ehkä semmoisena hyvänä esimerkkinä erässä demossa tuli vastaan 1 sähköpostiosoite ja sitten siinä kävi ilmi, että se sähköpostiosoite oli toimitusjohtajan, joka oli jo 6 vuotta aikaisemmin poistunut talosta, niin sieltä löytyi edelleen sen toimitusjohtajan sähköposti ja puhelinnumero sieltä aika monelta sivulta, että sitten tämä pongasi niitä. No nyt kun meillä on ne julkiselta sieltä sivulta löytyneet sähköpostiosoitteet tänne löydetty tänne WebWardeniin, niin me voidaan mennä tänne tietoturvaan. Ja täältä löytyy tämmöinen niin kuin tietomurrot. Eli nyt sitten ne sähköpostit, mitkä on sieltä omilta sivuilta löytynyt, niitä verrataan sitten, että kaikki yleisesti tiedossa olevat isot tietomurrot, niin niitä on sitten verrattu sinne, että onko ne ollut jossain mukana. Ja nyt tämä meidän example@example.org, nyt se voisi olla vaikka se Matti Meikäläinen, niin että se on ollut näin monessa tietomurrossa mukana, ja me voitaisiin sitten katsoa täältä, että okei, että no tässä tapauksessa tämä meidän esimerkkiosoite, mutta se voi olla se Matti, että Matin sähköposti on tämmöisessä Advanced Auto Parts-nimisessä tietomurrossa ollut 2024 mukana, ja sitten voitaisiin Matille sanoa, että hei, käytkö vaihtamassa sun salasanan, ja et hän käytä omaa työsähköpostia sun tämmöisissä henkilökohtaisissa palveluissa, että vaihdatko sinne sun oman henkilökohtaisen sähköpostin. Joten tästä on sitten myös sitä hyötyä. Tietoturvasta vielä, ja tosiaan täältä katsotaan haittaohjelmia tai JavaScript-kirjastoa, eli täältä nyt sitten voidaan katsoa ne, että jos siellä on käytetty JavaScript-kirjastoja, jotka on jo vanhentuneita, niin tänne on sitten laitettu nekin, joten niitä sitten voi, jos löytyy omasta nettisivulta, että täältä löytyy tämmöisiä jQuery-kirjastoja, niin sitten voi laittaa sinne omalle nettisivujen toimittajalle, että hei, käykää päivittelemässä ne kirjastot. Niin. Ja sitten lisätietoja näissä on aina, kun meillä on tiedossa, niin on sitten laitettu tänne lisätietoja, että millaisia haavoittuvuuksia esimerkiksi niistä on löytynyt.
No siinä ehkä semmoinen hyvin ytimekäs versio tai demo näistä meidän niin kuin muista kategoriasta. Mennään sitten tänne itse saavutettavuuteen, ja tänne on laitettu nämä Sannankin mainitsemat VCAG-kategoriat: havaittava, hallittava, ymmärrettävä ja toimintavarma, sekä meiltä löytyy tämmöinen best practices. Ja nyt täältä voidaan sitten, kun avataan täältä näitä alakategorioita, niin katsoa täältä, että täältä havaittavista esimerkiksi täältä demosivulta löytyy 4 erilaista uniikkia huomiota. Ja täältä me nähdään, että täällä on tämmöinen toistuvuus, eli nyt tässä esimerkiksi tämä värikontrasti toistuu 15 sivulla, vaikutus, sitten se on vakava. Tässä kerrotaan sitä huomiosta, ja nyt tässä on värikontrasti, niin me ollaan laitettu jo tähän, että mitkä ne on ne värit, mitkä tässä nyt sitten otetaan, että niissä ei se kontrastisuhde täyty. Ja nyt ehkä semmoinen, että kun olen käyttänyt itse tosi paljon saavutettavuustyökaluja, niin kuin muita kilpailevia tuotteita, kun on ollut siis saavutettavuustestaaja, ja ongelma on aina se, että ne on tosi vaikeita käyttää, ja niitä on aika vaikea ymmärtää. Tämmöisien asioiden niin kuin, tai ongelmien kertominen jotenkin järkevästi on ollut tosi ehkä haastavaa, mutta me ollaan päätetty tehdä nyt sillä tavalla, että me halutaan, että nämä olisi aina tosi selkeästi ilmoitettu, tai että jos me pystytään näyttämään, että missä se ongelma on, niin sitten me näytetään se. Ja nyt tässä tämä värikontrasti on mun mielestä erittäin hyvä tällainen niin kuin konkreettinen tavallaan ongelma, niin me mennään tänne värikontrasti-ongelmaan, ja tosiaan täällä on myös siis löydökset kirjataan englanniksi, koska näiden saavutettavuustermien suomentaminen on myös vähän, että niissä voi jo tulla sitten semmoisia hauskoja suomennoksia, niin me ollaan sitten laitettu ne myös tänne englanniksi, ja yleisesti ottaen aina sitten, jos esimerkiksi näitä laitetaan koodarille korjattavaksi, niin ne kyllä sitten tietää, että mitä nämä englanniksi on. Mutta pyritään joskus niitä suomentamaan, jos on tämä suomenkielinen käyttöliittymä, mutta sitten ne löytyy myös englanniksi. Ja kuten sanoin, tämä löytyy nyt 15 sivulta, niin todennäköisesti tämä on siis jossain footerissa tai headerissä, eli siellä ylätunnisteessa tai alatunnisteessa. Ja nyt, koska aina kun voidaan, me näytetään se sieltä itse käyttöliittymästä, eli sieltä omilta nettisivuilta, niin meillä on tämmöinen tutkinnappi, eli tuosta kun mä klikkaan, niin täältä löytyy tämmöinen tarkastelutila, ja sitten se näyttää mulle, että hei, täällä se on footerissa, täällä on tosi tällaista todella vaaleanharmaalla pohjalla olevia tekstejä, joita itsekin, vaikka no ei mulla nyt mikään ihan superhyvä näkö ole, koska oikeasti tarvisin silmälasit, mutta tosi vaikea havaita tollaisia. Mutta me ollaan pyritty sitten, että hei, me voidaan tällaisilla niin kuin merkeillä näyttää, että täältä ne niin kuin löytyy. Ja sitten jos me ei pystytä sitä näyttämään niin kuin täältä käyttöliittymästä, että jos se onkin vaan tosiaan koodissa olevaa, niin sitten meiltä löytyy tämmöinen HTML-tila, eli sitten kun klikataan tuosta välilehteen HTML-tila, niin sitten se löytyy täältä lähdekoodista, eli täällä on tämmöinen listaelementti, jossa sitten se värikontrasti ei täyty, niin pystytään sitten katsoa sitä joko täältä koodin tai sitten täältä käyttöliittymän kautta. Ja tässä on myös hyvä sitten se, että jos vaikka puhutaan kirjoitusvirheistäkin, niin myös ne kirjoitusvirheet pystytään tämän tarkastelutilan kautta näyttämään, että missä ne on. No, tässä oli tosiaan yksi, eli tämä värikontrasti. No, sitten täältä löytyy esimerkiksi tämmöinen kriittinen, että täältä löytyy alt-attribuuttia tai listan oikeellisuutta. Niin sitten näitä pystyy täältä itse käydä kurkkiin, että mitä ne sitten niin kuin tarkoittaa. Sitten on tämä hallittava, ja täällä on tällä hetkellä yksi ongelma, eli tämmöinen linkin nimi. Ja nyt sitten täällä on lisää jokaiselle linkille linkin kohdetta kuvaileva teksti, joka kertoo käyttäjälle selkeästi, minne hän linkistä päätyy. Ja sitten oli ymmärrettävä. Täältä löytyy nyt sitten esimerkkinä tämmöinen kelvollinen kieli tai dokumentin kieli. Ja nyt jos me laitetaan tuosta kelvollinen kieli ja klikataan siitä, niin tämä kertoo, että käytä lang-attribuuttia, eli tämmöistä kieliattribuuttia oikein, jotta ruudun lukija osaa tulkita sivun kielen oikein. Ja tässä huomataan siis, että
tänne on laitettu nyt ihan tarkoituksella siis tämmöinen lang-attribuutti, joka siis oikeasti pitäisi olla en, niin tämä on nyt sitten tälleen ihan tietoisesti laitettu väärin, että meillä on tämmöinen yksi huomio täällä. Ja sitten toimintavarma, niin täällä myös tämä sama linkin nimi, eli nyt sitten voi olla, että joku tietty huomio menee niistä VCAG-kriteereistä useampaan eri kategoriaan, niin sitten se näytetään täällä. Ja nyt jos se linkin nimi korjataan, niin sitten se poistuu täältä molemmista. Ja sitten meiltä löytyy tämmöinen suositukset, eli best practices, ja nyt esimerkiksi täällä tämmöinen hyvin konkreettinen esimerkki, niin avataan tuosta toi otsikkojärjestys, ja kun mä laitan tuon tarkastelutilan päälle, niin tässä nähdään, että täällä meillä on H3-otsikko, ja sitä aikaisemmin meiltä löytyy tuosta nyt sitten pääotsikko, eli H1, niin tämä tarkoittaa sitä, että se suosittelu on, että ne menee semanttisesti oikein, että ensin H1, sitten H2 ja sen jälkeen vasta H3, niin se on myös sitten sille ruudunlukijakäyttäjälle tai joka käyttää sitten sitä, tutkii sitä niin kuin jollain muulla kuin tällä tavalla vaan visuaalisesti, niin se tietää sitten, että nämä menee oikeassa järjestyksessä. Yes. No, tässä tosiaan näitä saavutettavuusasioita, ja nyt kun me päästään sitten vielä pikkasen tässä meidän demossa eteenpäin, niin täältä mä näytän vielä nämä meidän asetukset. Eli kun puhuttiin siitä selosteessa, äsken tuossa Sanna kertoi siitä, niin täältä löytyy nyt täältä meidän demosivulta pääsee kurkkaamaan sitten myös nämä asetukset. Ja kun mä klikkaan täältä asetukset, niin täältä löytyy siis ihan tietenkin perusasetuksia tälle WebWardenin käytölle, ajankohtaa, syvyyttä, rajoituksia ja tekoäly, joka skannaa ne kirjoitusvirheet, mutta sitten kun me mennään tänne saavutettavuusosioon, niin täällä se, joka on niin kuin meillä yksi parhaimpia ominaisuuksia, on se, että me tällä voi generoida sen oman saavutettavuusselosteen. Ja täältä valitaan ensiksi kieli. Suomi, englanti, ruotsi tai saksa on tällä hetkellä ne, mitä me tuetaan, niin me voidaan laittaa tuosta suomi ja vaikka englanti, jos halutaan samalla tehdä englantikin. Ja nyt nämä on niin kuin 2 omaa välilehteä, jolla mä pystyn sitten niitä alkaa täyttämään tiedot sinne, mutta mennään tässä demossa sitten tällä suomella. Ja tosiaan yleiset tiedot, mitä Sanna mainitsikin, että pitää olla yhteyshenkilön sähköposti tai sitten tämmöinen yleinen sähköposti, johon voi laittaa ne palautteet tai pyynnöt. Eli se voi olla sitten, jos on yrityksessä joku ihan oma henkilö, joka näitä asioita käsittelee, tai sitten voi olla vaikka yleisesti joku saavutettavuus@yritys.com. Tai jos on se lomake, niin sitten voi laittaa sille lomakkeelle sitten oma URLi tuohon. Ja nyt sitten tässä, kun Sanna puhuu tuosta auditoinnista, niin me voidaan tähän syöttää kaikki ne auditoinnin havainnot, eli ne, mitä esimerkiksi vaikka se automaattinen monitorointi WebWarden ei löydä, niin sitten tässä voi esimerkiksi, tai jos on jo aiemmin tehty auditointi, niin ne voi tavallaan tuoda ne auditoinnin havainnot tänne WebWardeniin, jota sitten niin kuin tavallaan ne pysyy siinä selosteessa mukana, että ne ei mene missään tapauksessa hukkaan. Tai myöhemmin, jos ensiksi aloittaa monitoroimalla tätä ja generoimalla tämän selosteen täällä WebWardenilla, niin sitten voi myöhemmin, jos teettää sen isomman auditoinnin, ne pystyy ne auditoinnin havainnot sitten tänne kirjoittamaan, niin sillä sit voi miettiä sitä selostetta. Ja suunnitellut parannukset, mikä kuuluu siihen, että pitää olla sitten, ei riitä, että vaan auditoi tai monitoroi, mutta sitten suunnitellut parannukset. Ja tästä on kysytty monesti, että kuinka usein, tai koska ne pitää tavallaan täyttää, niin mä olen itse siis sanonut, että me täytämme itse näitä, tai teemme näitä parannuksia aina siis resurssien mukaan, tai että kun me tehdään vaikka jotain roadmappia, niin sitten otetaan vaikka tietylle puolen vuoden roadmapille voidaan ottaa sitten meidän omilta sivuilta niitä saavutettavuushavaintojen parannuksia. Valvontaviranomaisen tiedot, eli siis niin kuin sanottiin tuossa aikaisemmin, niin tällä hetkellä se on Traficom, täytetään sitten viralliset nimet, ja nämä ei ole siis pakollisia täyttää, että mikään kenttä ei ole pakollinen, mutta tietenkin mitä kattavammin sen täyttää, niin sitä paremmin sitten käyttäjät voi ottaa siihen valvontaviranomaiseen yhteyttä. Ja sitten löytyy tämmöinen omat CSS-tyylit, eli jos haluaa sen
upotuksen tai tämän selosteen muokata omaan fonttikokoon tai omaan fonttiin, niin sitten tähän voi laittaa sit yksinkertaiset CSS-tyylit sille. Ja sitten jakaminen onnistuu linkillä tai tuollaisella iframe-koodilla. Ja tuosta kun tallennetaan ja niin se on ensimmäisen kerran skannannut, niin sitten me päästään itse sille selosteeseen. Ja mä näytän täältä meidän omilta sivuilta löytyvä täältä webwarden.fi, löytyy myös sieltä englanninkieliseltä sivustolta, niin meillä on tämmöinen ihan perussivupohja, jonne mä oon laittanut vähän tekstiä ensiksi ja kertonut saavutettavuudesta yleisesti. Ja sitten täällä alla löytyy tämä meidän upotettu seloste, jossa sitten tosiaan näkyy, että ne mun tekemät ne tiedot, mitä mä oon sinne täyttänyt sen asetuksiin, ja sitten löytyy esimerkiksi, että kun tänä aamuna on viimeksi päivittänyt noita asetuksia, niin se näkyy tuolla sitten, että tänä aamuna on sitten viimeksi päivitetty tuota. Sitten se laittaa mulle tänne kaikki nämä meidän saavutettavuushuomiot, mitä löytyy, niin tänne automaattisesti meidän suunnitellut parannukset, ja sitten löytyy nämä yhteystiedot. Mutta aika yksinkertaista. Se oikeastaan tämmöisestä lyhyestä demosta. Mä voin jatkaa sitten tulla tänne meidän kalvoille takaisin. Meillä on vielä 10 minuuttia aikaa, niin Sanna, saat jatkaa vielä ja kertoa omasta palvelusta. Joo. Eli tosiaan tämmöinen tällä saavutettavuuden numeronyymillä, eli A11Y leikittelevä brändinimeni Allying with Sanna, niin kaiken näköisiä saavutettavuuspalveluitakin totta kai löytyy. Pääasiassa mä totta kai teen niitä mun työnantajan Exoven kautta, koska se tietenkin toimii mukavasti niin. Mutta sitten mulla on sen lisäksi niin kuin paljon tietoa jaettavissa, eli mulla on pari sivustoa tällä hetkellä, lisää tulossa joskus. Mutta eli ensin on tämmöinen toki, jos voisin, niin se on ihan tämmöistä yleistä saavutettavuustietoa ihan kaikille rooleille, kaiken näköistä, mitä on vaan keksinyt sinne laittaa, ja se löytyy tuommoisesta A11y.ing-urlista. Ja sitten mulla on melkein, mutta ei ihan, joka on sitten sitä saavutettavuuden vaatimuksia kattavammin käsittelevä alisivusto. Se on lähtenyt liikkeelle tuolla VCAG:lla, jonka takia se on sitten monessa tuossa urlissa näkyy. Eli sieltä löytyy paljon tietoa VCAG-kriteereistä, vähän sitä, että miten niitä voi testata, mitä niissä on hyvä ottaa eri rooleissa huomioon. Ja sitten tosiaan, koska sanonta suutarin lapsella ei ole kenkiä, on syntynyt ihan tarpeesta ja tarkoituksesta, niin Exoven saavutettavuuspalvelut eivät tällä hetkellä löydy Exoven nettisivulta, vaan ne löytyy tuolta mun palvelusta. Niin tuolta jos menee sanna.a11y.ing/fi/palvelut, niin sieltä löytyy, ja toi QR-koodi vie sinne. Eli sieltä voi vähän katsoa sitä osviittaa, että millaisia asioita Exovalta löytyy. Että sieltä löytyy auditointeja, meillä löytyy monitoroinnin tukipalvelua, eli sitä, että voi ulkoistaa sen monitoroinnin niin kuin meille, eikä se tarvitse itse katsella. Ja sitten koulutuksia ja konsultointia ja periaatteessa kaikkea, mistä vaan keksii ottaa yhteyttä, niin varmasti järjestyy. Mutta tosiaan se minusta. Ja jos haluatte jotain tietoa noille sivustoille, niin sitten aina voi laittaa viestiä mulle, ja mä mielellään laitan sinne sisältöä kyllä lisää. Just näin. Kyllä, aina saa laittaa sähköpostia tai linkkarissa viestejä, jos tulee sitten jotain myöhemmin kysyttävää tai kiinnostaa joku asia. Ja tosiaan, niin kuin luvattiin, niin jonkunnäköistä tarjostakin kehitettiin kaikille meidän webinaarin osallistujille, ja jos haluaa tätä myöhemminkin katsoa, niin Sannan kautta saa saavutettavuusauditoinnin tai Exoven kautta, että jos sovitaan auditoinnista ja muista saavutettavuuspalveluista, jos niistä sovitaan tammikuun loppuun mennessä, niin saa 10% alennuksen. Ja sitten tähän jatkuvaan monitorointiin, niin totta kai meidän tuotteenhan saa käyttöön niin kuin toistaiseksi voimassa olevana ja vaikka kokeilla sitä kuukauden, jos haluaa, mutta me ollaan laitettu nyt tämmöinen, koska tämä tuote on niin hyvä, niin jos haluaa kokeilla tätä, tietää, että haluaa lähteä kokeilemaan ja monitoroimaan, niin me ollaan laitettu, että jos sopii meidän 12 kuukauden määräaikaisen sopimuksen, niin saa ensimmäiset 3 kuukautta saa ilmaiseksi, ja sitten 12 kuukauden jälkeen sopimus jatkuu ihan toistaiseksi voimassa olevana, että sitten voi sillä kuukauden irtisanomisajalla sitten irtisanoa, mutta kuten sanoin, niin meidän asiakkaat on kyllä todenneet
oikeastaan varmaan melkein kaikki, kenen kanssa on keskustellut, niin on sanonut, että en pärjää enää ilman tätä, että ei ne halua luopua sitten tästä. Mutta ihan saa sähköpostia laittamalla ja sanomalla, että ei edes tarvitse olla mitään koodia, niin riittää, että vaan sanoo, että katselin teidän webinaaria ja haluan tarttua tähän tarjoukseen. Se riittää ilmoittamaan mielenkiintoa. Mutta omasta puolesta siis kiitos. Mä sen verran tähän ennen, mä laitan kohta tuon nauhoituksen pois päältä, mutta siis tosiaan ihan super paljon kiitoksia Sanna, että tulit kertomaan meille kaikki saavutettavuudesta ja toivottavasti jatkoa saadaan. Me tuossa jo vähän pohdittiin, että keväällä voitaisiin tehdä sitten vähän vielä keskittyä esimerkiksi saavutettavaan sisällöntuotantoon tai saavutettavaan niin kuin teknologiaan, mutta ennen kuin päästään sinne asti, niin iso kiitos, että tulit nyt mukaan ja kaikille katsojille, jotka tuli nyt ja ketkä katsoo tätä jälkikäteen nauhalta, niin suuri kiitos. Tämä on meille iso juttu. Ja sähköpostia voi laittaa ja saa laittaa linkkarissa Connect-pyyntöä, jos haluaa. Ehdottomasti. Ja kiitos, että sain olla mukana. Ja voin tällainen niin kuin myöskin paljastaa, että Exovella me käytetään WebWardenia meidän niin kuin työn laadun tarkkailuun ja sitten mä myöskin käytän WebWardenia tähän mun saurettavuusbrändini valvontaan, koska rupeaa olla jo sen verran sivuja, että en mä niitä rikkinäisiä linkkejä muuten löydä. Että just tuossa viime viikolla korjailin muutamat rikkinäiset linkit, niin se on kyllä. Suosittelen lämpimästi, vaikka nyt tällainen vähän puolueellinen ehkä olenkin, että suosittelen työkaluja, joita käytän, mutta seison sanojani takana silti. Hyvä. Nyt mä laitan nauhoituksen pois ja kiitän.